Ohi mennä. Joo. Mä yleensä aina sekoon tähän mikkiin. Joo, moi kaikki, mä oon Pormamari. Mä asun tuossa naapurikunnassa tuo Jokioisilla ja mä oon tämmönen keski-ikäinen rouvashenkilö, niin kuin näkyy varmaan ulospäinkin. Ja mun täytyy sanoa, että mun äiti aina kehuu, kuinka niin kuin keski-ikä pukee mua ihan älyttömän hyvin, koska se on tasoittanut mun luonnettani tosi voimakkaasti. Mä oon kuulemma aina vihanen. Joo, mä tosiaan tässä keski-ikä, siis mulla alkaa 60 lähenee ikävästi tässä näin, niin mä rupesin tekemään sitten tämmöistä konmaritusta. Mä asun tosi isossa talossa, jossa on 13 ihmisen kamat, joten pakko on vähän niin kuin vähentää. Ja niin no joo, mun kaveri kutsuu sitä kyllä kuolin siivoukseksi tätä mun konmaritustani. Mut hei, mä löysin Ullakolta, mun ylioppilaspukuni. Se oli sellainen, siinä oli jakku ja sitten siinä oli hame ja ajatelkaa, se hame mahtui mulle vasempaan reiteen. Joo, tosiaan luojalle kiitos, mä oon ollut jo pitkään avioliitossa, kun mä kuuntelin avioliittoon valmistautumista. Eli mä oon ollut 27 vuotta aviossa, eli siitä on aika kauan, kun mä oon siihen mennyt. Eli kohta on 30-vuotinen sota taisteltu. Ja moni on kysynyt multa sitä, että mikä on mun pitkän liittoni salaisuus, koska tänäänkin tuli uutisissa, että 50% avioliitoista päättyy eroon. No ei se ole mikään salaisuus. Mä voin kertoa sen teille, niin voitte käyttää hyödyksenne. Eli siis mehän käydään säännöllisesti teatterissa tai elokuvissa. Sen jälkeen me mennään syömään hyvin jotain pihviä tai jotain muuta hyvää. Sen jälkeen me mennään sitten muutamalle pitkälle. Sitten pienessä tuiterissa on ihana keskustella semmoisista päivän polttavista asioista syvällisesti ja henkevästi. Mies tekee sen keskiviikkona ja minä lauantaina. Mutta kun on ollut pitkän aikaa on ollut aviossa, niin huomaa joskus ajattelevansa niitä seurustelun ihan alkuaikoja. Kaikki varmaan muistaa, jotka ikinä on seurustellut, niin muistaa kuinka ihanaa se alkuaika on. Se on niin hattaraista ja ihanaa ja sykähdyttävää ja kaikkea, mutta samanaikaisesti se on ihan kauheata. Koska siis eihän siinä vaiheessa ihmisellä saa olla minkäänlaisia ruumiin toimintoja. Siis se on aivan kauheata. Siis kuhertelet siinä sen uuden tyypin kanssa sohvalla ja sitten on ollut vähän laktoosia ruuassa, mitä olette syönyt. Ja sitten huomaat, että ei saakeli. Nyt alkaa mahaa vääntää ihan kauheasti. Ja ainakin mun suolitoiminnalla niin treffit loppuu aika lyhyen yleensä. Eli ne loppuu siihen, että mä katon, oho, onpas kello nyt paljon. Täytyykin lähteä tästä kotiin peseen tukkaa. Ja sit sä lähet sillä pakarat tiukkana, lähet kohti ovea, ettei vaan mitään karkaisi sieltä. Ja kuinka ihanaa se on sitten, kun se suhde on pikkasen pidemmälle päässyt ja sä saat pierasta kerran. Ja käydä siellä vessassa, että sun ei tarvii lähteä vaan sen takia, että sua pierrettää. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun on ollut jo mä oon ollut ton miehen kanssa noin 30 vuotta, niin siinä vaiheessa se universumi hyväksyy sen, että sä saat pierasta toisen läsnä ollessa. Te varmaan mietitte, että mistä mä sen tiedän. No mä voin kertoa tapahtuman. Eli me istuttiin sohvalla ihan niin kuin nuorenakin, mutta ei ehkä ihan niin kiihkeässä tunnelmissa. Katseltiin jotain vain elämää juttua. Ja sitten mun maani taas otti vallan. Ja mä ajattelin sitten, että mä hiivin siitä rauhassa niin kuin siitä sohvan ja sohvapöydän välistä sitten vessaan. Ja sitten kun mä lähden tästä menee, niin just kun mä oon sen miehen naaman kohdalla, niin mä pierasen suoraan sen naamaan. No hän ei siitä hirveästi häkeltynyt, koska hän on tottunut mun purkauksiini. Ja on ne sitten kaasun purkauksia tai raivon purkauksia, niin hän kestää ne kyllä. Mutta teitä varmaan mietityttää, että mistä se universumi siihen liittyy. No se liittyi siitä, että kun mä olin tässä asennossa ja mä pierasin hänen naamaansa, niin siitä televisiosta lähti tulemaan mainos, joka kertoi, että kotona tuoksuu Glade. Ei ollut merituuli, voin sanoa. No, tälle vanhemmalla iällä tulee harvemmin käytyä baarissa, mutta kaikki, jotka joskus on baarissa käynyt, niin tietää, että siinä noin 2 ja 2,5 promillen välissä tulee semmoinen tilanne,
että keksitään kaikkea. Siis hurjia, mahtavia ideoita. Ja mä muistan yhden baarireissun, kun me oltiin kaverin kanssa menossa ja me ruvettiin miettimään, että miksi helkkarissa sormilla on nimet, mutta varpaille ei. Kaikilla näillä on nimet, mutta mä en ainakaan tiennyt siinä vaiheessa muuta kuin, että pikkuvarvas on pikkuvarvas. Sitten ne vieressä olevat on niin kuin sillä en tiedä nimeä. Joku sanoo sitä isoimman vieressä olevaa sanoo akkavarpaaksi ja sitten sillä isoimmalla on aika montakin nimeä. On ukkovarvas ja pottuvarvas ja isovarvas. Ja sitten tämä mun kaveri heittää, että ja Peppivarvas. Peppivarvas. Mutta sitten mä tajusin, onhan niillä muillakin varpailla nimet. Jos on kerran Peppivarvas, niin on Tommivarvas, Annikavarvas, Pikkuukkovarvas ja Herra Tossavainen varvas. Kukaan ei tajunnut. Okei. Joo, ei oikein uponnut se. Ei käytetä myöhemmin. Mä ajan aika paljon autolla. Siis mä työskentelen eläinlääkärinä ja mulla tulee paljon kilometrejä vuodessa. Eli mä ajelen parhaana vuonna semmoisen 50 000. Ja mulla on ollut siinä mielessä hyvä tuuri, koputetaan nyt puuta, että mä oon ajanut vain yhden peurakolarin. Ja mä kuitenkin ajan Tampereen ja Jokioisten välistä peurapujottelua niin kuin hyvin usein. Ja silloin kun mä ajoin sen peurakolarin, niin mun ihana nelivetomaasturi joutui pitkäksi aikaa korjaamolle ja mä sain sitten tämmöiseksi vaihtoautoksi, tai tämmöiseksi kun mulla on vakuutuksessa se vara-auto-mahdollisuus, niin mä sain Skoda Octavian. Ja mä inhosin sitä Skoda Octavia, sillä ei ollut ajettu paljon ja sillä oli joku 1500 kilsaa ajettu, mutta mä inhosin sitä yli kaiken, koska siinä oli sellainen ominaisuus, että se sammui joka risteykseen. Ja se sammui myös joka liikennevaloihin. Okei, se käynnistyi myös, mutta mä inhosin sitä ominaisuutta, mutta sitten mä tajusin yhtäkkiä sen, että hetkinen, Skodahan on ollut edelläkävijä näissä toiminnoissa. Mulla nimittäin oli Ysärillä oli semmoinen vuoden 1982 Skoda, ja siinä oli se sama ominaisuus. Se sammui joka liikennevaloihin ja joka risteyksiin, mutta silloin ne ei ollut keksinyt vielä sitä start-ominaisuutta. Niillä oli vaan se stoppi. Mutta edelläkävijä. Mun kaveri sitten tietää tosiaan tämän Skoda-inhoni. Ja hän meni sitten vaihtamaan, hänellä oli semmoinen kiva Honda Jazzy, joka sitten lopetti toimintansa, niin hän osti sitten tämmöisen Skoda Fabian. No minähän sitten kaikki Skoda-vitsit, että miten Skodan saa kiihtymään 5 sekunnissa 0–100 pudottamalla vähintään 5-kerroksisen talon katolta. Just tämmöisiä hyviä setävitsejä kerroin hänelle sitten. Ja kerran sitten jouduin hänen kyytiinsä menemään ja ihmettelin sitten ihan helkkaristi, että miten sulla on tämmöisiä paperikasseja täällä. No hänellä on pieni lapsenlapsi ja mä ajattelin, että lapsenlapsi voi pahoin autossa, niin sen takia niitä on siinä. Mutta hän valisti mua, että ei, että ne on kuule Mari sua varten. Mä olin ihan, että miksi mua varten? No et sä voit laittaa paperikassin päähän, että sua ei niin paljon hävetä. Kuinka monelle tuli tässä nuoruudessa mieleen, kuinka monelle teillä on tuttu semmoinen lehti kuin Suosikki? Taputtakaa ne, joille on tuttu. Ihan niin kuin olisi muutama ollut sellainen, joille ei ole tuttu. Eli Suosikki on tosiaan sellainen, tai oli sellainen nuorison kulttilehti. Se ilmestyi vuosien 1961 ja 2013 välisenä aikana. Eli siis 3 suomalaista nuorisosukupolvea on ollut Suosikin pauloissa. Se on pitkä aika se. Siellä oli tämmöisiä bändihaastatteluja, elokuva-arvosteluja, julisteita tällaisia. Mutta kaikista paras osa-alue Suosikissa oli tämä Bees and Honey. Ne, jotka on lukenut Suosikkia, niin varmaan muistaa sen. Eli siinä tämmöinen lääkäri vastaili nuorison kysymyksiin. Ja siellä pystyi kysyä nuoriso ihan mitä tahansa. Esimerkiksi vaikka, että Dear Eki, voiko siitti olla piilotettuna namuun, nimimerkki Karkkilakossa 69. Olen muuten syntynyt vuonna 69. Mutta kaikista parhaiten mulle jäi mieleen siitä osiosta erässä Bees and Honey-osiossa, niin se kun Eki kertoi tatuoinneista. Kun joku oli kysynyt, kerro tatuoinneista.
Eki kertoi nämä normaali jutut tällaiset, että muistettava on se, että on pysyvä ja täytyy miettiä minne laittaa ja vaikea poistaa ja ei kannata tatuoida esimerkiksi otsaan kikkelin kuvaa, että ei välttämättä hyvä idea. Mutta kaikista parhaiten mulle jäi mieleen se, kun hän kertoi siinä, että mitä tapahtuu tatuoinnille, kun kroppa ikääntyy. Hän nimittäin kertoi siinä sen, että muistettavaa on se, että nuoren naisen rintaan tatuoidusta ruusun nupusta tulee 60-vuotiaan naisen rinnassa oleva punakaali. Olisi ehkä kannattanut silloin kuunnella. Mutta ei mitään. Hei, kiitoksia kaikille näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Mä olin Porman Mari. Ai että sellaista.